Ja muistatko sä, kysyin sulta silloin, käytätkö steroideja? Joo, muistan. Niin onko sun vastaus muuttunut? Ei oo, en käytä vieläkään. Joo. On täysin naturaali. Onko nyt lähempänä sitä pistettä, että sä harkitset vielä enemmän? Kyllä mä luulen, että se tulee tapahtumaan. Saatte katsoa ehkä ensi vuoden puolella. Tykkään olla niin avoin siitä asiaa, että kyllä mä alan käyttää jossain vaiheessa. Joo, ei, en mä oikein tykkää semmosesta, että sitten niinku pitäis käydä feikkaamaan sitä ja niin. Ei niinku kertoa sitä kellekään, antaa sitä kautta sitten ihan väärää infoa. Kyllä jos mä sille puolelle menen, niin kyllä mä siitä haluan olla avoin.